perustettu vuonna 2002 toimimaan työssäoppimispaikkana. Meiltä löytyy kasvohoidot, jalkahoidot, käsihoidot ja vartalohoidot, ihokarvan poistot, kulmien muotoilu ja värjäys, ripsien värjäys, ripsipermanentit ja ehostus. Edulliset hinnat, oppilastyötiset, hyvä asiakaspalvelu. Täällä käy asiakkaita laajasta laitaan, niin miehiä kuin naisiakin, mutta aika paljon myös vanhempia ihmisiä. Meillä on myytävänä ammattituotteita kasvoille, käsille, jaloille sekä vartalolle. Meripuistokatu 21. Hyvinvointialan tiloista ja kolmannesta kerroksesta.